Tänään tulossa tiukka paketti ydinaseista. Mä oon 46-vuotias, enkä olisi kyllä ikinä elämässäni uskonut, että joudun miettimään ihan oikeasti sitä vaihtoehtoa, että syttyykö tässä vielä ydinsota. Mutta se on ihan todellisuutta tänä päivänä Venäjän aloittaman hyökkäyksen jälkeen viime vuoden helmikuussa. Ja nyt on tulossa siis ydinaseen asiaan täällä vieraana Jyri Lavikainen, tutkija ulkopoliittisesta instituutista. Hyvää päivää! Ja vieressä istuu Simo Pesuolet, Eversti Luutnantti ja Venäjän tutkimusryhmän johtaja maanpuolustuskorkeakoulusta. Ja tuota noin, niin jos lähdetään liikenteeseen vaikka sellaisesta kysymyksestä, että kun ydinaseiden käyttöä sanelee erilaiset doktriinit, niin tota, minkälaisia eroja löytyy Venäjän ja USA väliltä? Mä otan nämä kaksi va valtiota tähän sen takia, että ne on kuitenkin kaikkein selkeimmät ydin ydin ydinasevaltiot. Tota, jos mä venäläisen ydinaseen käyttöajattelusta, mikä on julkista, niin lähdetään puhumaan, niin kai ehkä taustalla ehkä yleisesti voidaan ottaa se, että kaikki doktriinit ja silloin kun se kirjoitetaan ulos, niin se on viestintää ulospäin. Silloin tarkoitus, silloin tarkoitus aiheuttaa tulkitsemista. On se tietysti viestintää myös sisäänpäin sinne omalle omalle niin kansalaisille ja omalle teollisuudelle ja asevoimalle yhtä lailla, jotka kertoo siitä omasta voimasta ja vahvuudesta ja legitimoi valtaa. Mutta kai se isoin asia, että se doktriini sinänsä ei ole, se ei ole varsinaisesti todellinen, vaan se on tarkoitus viestiä. Ja kun ydinase, sen keskeinen vaikutusmekanismi on, on psykologinen, eli sitä aiheutetaan pelkoa, niin silloin me ollaan, sellaisessa, me ollaan tilanteessa, jossa tota, viestitään, siitä, että mit, mitkä ne on ne periaatteet, millä me aiomme turvallisuuttamme suojata ja oman olemassaolomme taata. Mutta nehän ei ne kerro sitten käytännössä siitä, että mikä se ydinaseiden käyttö käyttö ja käyttöajatukset ja mahdolliset pohdinnat siitä on olemassa. Eli kun Venäjä sanoo esimerkiksi, että heidän ydinasedoktriininsa sanoo, että tota Venäjän olemassaolo täytyy olla uhattuna, Jotta ydinasetta voidaan käyttää, niin tämä ei tavallaan tarkoita mitään. No, kyllä se tarkoittaa. Se tarkoittaa just sitä, niin kuin me sen luetaan, että jos, miten venäläiset tulkitsevat sen oman olemassaolonsa sillä hetkellä. Ja jos Venäjän hallinto esimerkiksi nyt lähdetään tällaisen, spekuloidaan vähän ja mennään sitten takaisin, niin tulkitsee olevansa Venäjä niin silloin se hallinto uhattuna, niin se voi legitimoida sen. Mutta se on kysymys on, että sehän on vaan sitten se legitimointi, että siihen täytyy olla joku muu, muu syy sitten siihen ydinaseiden, ydinaseen päätöksentekoon. Okei, Totta, onko näillä sitten, mitäs jos tämä oli nyt, nyt tässä, to, no ei käyty varsinaisesti näitä tota maita sinänsä läpi Venäjä tai USA, mutta onko ne samankaltaisia niillä ne doktrinit? Ehkä voidaan sen verran ottaa tuossa, että minkä venäläisten julkisesti lausuttu doktriini, niin se ei ole muuttunut viimeisten vähän reilu 20 vuoden aikana. Että se edelleen siellä on perusajatuksena on ydinaseiskuun ydinaseiskun ennaltaehkäisy, eli se säilyminen. Ja sitten toisena perusa, perusajatuksena on sitten toisen suurvallan Pidättely. eli, tai vastaisku, jos tällainen isku tapahtuu. Eli nämä on ne kaksi asiaa, mitkä julkisessa doktriinissa ilmastaa ja ne on pitänyt tässä viimeisen 20 vuoden ajan. Se, on, se, ei ole varsinaisesti, tämä perusnäkökohdat ei ole muuttuneet. Joo, Yhdysvalloilla on paljon enemmän materiaalia saatavilla näistä asioista, koska julkisuusperiaatteen mukaisesti, jos joku keksii pyytää saatavilleen Yhdysvaltojen ydinasen doktriineja, niin ne hänelle toimitetaan. Et tietysti sitten on jotakin muita tällaisia suunnitelmia esimerkiksi liittyen strategiseen ydinsotaan, josta voidaan toimittaa hyvin pieniä osia, että siellä on suuri osa sitten mustattu. Mutta siis Yhdysvaltojen ydinase niin ne perusperiaatteessa puhutaan sitä, mitä asiakirjassa lukee, niin pinnallisesti ne on suunnilleen samanlaisia kuin Venäjällä siinä mielessä, että sielläkin varataan oikeus tällaiseen kostoiskuun, joka tehdään ydinaseiskun jälkeen, ja myös varataan oikeus tehdä rajoitettuna se kostoisku, jos sellainen tilanne tulee päälle. Mutta jos me katsotaan käytännössä, että mikä se skenaario on, jossa tämä tapahtuu, niin verrataan vaikka näiden maiden käymiä sotia tässä hiljattain. Yhdysvallat ei ole harjoittanut sellaista ydinasekiristystä kuin mitä Venäjä on nyt harjoittanut tämän Ukrainan sodan aikana. Et silloin kun he kävivät sotia Irakissa, niin siellä annettiin hienovaraisia vihjeitä siitä, että Yhdysvallat tai Yhdysvaltojen kansa ei voi hyväksyä sitä, jos käytettäessä. käytettäisiin. Mutta ei tällaisella tasolla, mitä Venäjä on toiminut, jossa se melko suoraan, tai siis se yrittää tällä epäsuorasti pidätellä Ukrainaan tuotavaa apua sillä, että se vihjaa, että tämä saattaa johtaa ydinaseiden käyttöön. Et se on nimenomaan tätä tota pelon lietsomista ja terrorisoimista, ää, josta, josta Simo tässä äsken puhui. Et se on tällaista, että niin Venäjälle se nousee poikkeuksellisella tavalla esiin siinä, että miten he käsittelevät näitä ydinaseita. No ehkä se tämä vielä niin ne ydinaseen? tarkoituksia, että mitkä se, mitä sillä pyritään saamaan. Siellä on varmaan ensimmäinen asia niin kuin molemmilla Venäläisillä sekä Yhdysvalloilla, niin on status, se suurvallan status ja sen ylläpito. Ja se on yksi osoitus siitä, että meillä on väline, jolla me pystymme, pystymme niin, aiheuttamaan määrätöntä tuhoa, ja se aiheuttaa sen, että me olemme suurvalta. Sitten se toinen keskeinen asia, mistä tässä molempien osalta on puhuttu, niin on se että ydinaseiskun ennaltaehkäisy tai massatuhoaseiskun ennaltaehkäisy, että sitä ei tapahdu. Ja sitten kolmas tekijä, mikä on ehkä nyt sitten enemmän Venäjää koskettava osin Yhdysvaltojakin, mutta tavanomaisin aseen tapahtuva tai muilla välineillä tapahtuvan sotilaallisen hyökkäyksen pidättely. Se ei ole ehkä ennaltaehkäisyä, mutta sellaisen pidättely, että se ei aiheuta sitä sellaisia tuhoja, jotka ei ole, ei tota, korvattavissa. Sitten siellä on, mi mihin varmaan tullaan ehkä vähän myöhemmin, niin on liittolaisten vaikutusvalta liittolaisiin niin se on se yksi ydinaseen, yksi ydinaseen niin kuin vaikutusmekanismi, mikä ehkä enemmän korostuu sitten Yhdysvalloilla. Ja siellä on viimeinen, joka näkyy molemmilla, on varmaan semmoinen, eli se on vaihtokappale. Eli kun käydään keskustelua valtapolitiikassa, niin tämä ydinaseisiin ja niihin liittyvät järjestelmät, mekanismit, niin ne on välineitä, joita, joista voidaan keskustella, niitä voidaan käyttää, niistä luopumista tai niistä hankkimista voidaan käyttää vaihtokaupan välineenä muissa valtapolitiikan asioissa. Niin. Okei, tota, ää, nyt jos ajatellaan, että tässä ollaan ajauduttu tietynlaiseen uuteen kylmään sotaan Yhdysvaltojen ja Venäjän tai toisaalta voi olla myös ää, Yhdysvaltojen ja Kiinan välillä, niin mitä se tarkoittaa ydinasevarustelun kannalta jatkossa? Kiihtyykö se vai mitä, mitä on luvassa? No se, mitä tässä ollaan jo nyt nähty, että se, tässä on nyt kaksi selkeää ajavaa tekijää, joka on Ensimmäinen on tämä Ukraina-suurassa tapahtunut ydinasekirjustus, joka on tehnyt ydinaseista paljon näkyvämmän osan kansainvälistä politiikkaa. Ja toinen on sitten Kiinasta lähtöisin, joka liittyy heidän ydinasevarustelunsa, joka on nykymittapulla oikeastaan poikkeuksellista. Iso-Britannia kasvattaa hitusen ydinasearsenaalia. Siihen on vaikuttanut ilmeisesti Venäjän ilmapuolustus, tai niin he sanovat, ja lisäksi Kiina. Mutta Kiinalla se... Trendi on se, että heillä on ollut muutama sata ydinasetta ja nyt Yhdysvalta arvioi, vuonna suunnilleen 2035 heillä voisi olla 1500 niitä. Ja Aikaisemminkin tällaisia arvioita sen Arsenalin koon kasvusta on tehty, mutta tällä hetkellä me, meillä on satelliittikuva käytössä, jossa me nähdään, että kiinalaiset rakentavat valtavia siilokenttiä. Ja lisäksi on tiedossa, että he rakentavat uusia ohjussukellusveneitä, jotka ei edes korvaa vanhoja, vaan toimivat vanhojen rinnalla ja jossain vaiheessa ehkä saattaa tulla vielä häivepommikonekin käyttö. Et siellä modernisoidaan ja varustetaan uudelleen kokonaisvaltaisesti asevoimia, myös ydinasejoukkoja. Ja tämä on sellainen asia, että aikaisemmin ollut käytössä ydinase- valtaosa maailman ydinaseista on ollut Yhdysvaltojen ja Venäjän hallussa. Niin nyt se kuvio alkaa muuttua vähän kolmikantaisempaan suuntaan ja se aiheuttaa vähän tällaista ikävää väreilyä ja ehkä mahdollisesti jopa ketjureaktioita. Jos ajatellaan, miten Intia reagoi tähän Kiinan varusteluun ja muuta tällaista. Tässä saattaa tulla niinku tulevina vuosikymmeninä vähän synkeämmät ajat, kuin mitä on aikaisemmin ollut. Mitä tämä, jos ajatellaan, että kylmän sodan aikana puhuttiin tästä kauhun tasapainosta, ja on myös teoria, jonka mukaan se ylläpitää rauhaa, niin nyt jos tuleekin tämmöinen kolmas yhtä mahtava ydinasevaltio, eli Kiina, niin miten se vaikuttaa siihen kuvioon? Joo, ehkä siitä voidaan, jos mennään sen verran taaksepäin, että se ei ehkä niin kuin muuta tätä varustelua varsinaisesti tämä tilanne tällä hetkellä. Eli siellä on kaikilla Yhdysvalloilla, Kiinalla ja Venäjällä on omat ydinasejärjestelmänsä. Kiina tällä hetkellä laajentaa niitä, silloin aikaisemmin se on tyytynyt vähempää. Sen doktriini on ollut ilmeisesti erilainen. Venäläisillä taas he ovat käyneet, käyvät koko ajan uudistuskierrostaan. Ja nyt he tällä hetkellä sitten investoivat joihinkin järjestelmiin, vanhat, vanhat eli he sitä kykyä. Yhdysvalloilla on vastaava tilanne, eli heillä on, heillä on taas sitten heidän ydinaseidensa uudistus, uudistus niin, tota, ohjelma, niin vuoteen 2035, mitä he toteuttavat. he sitä säätää ilmeisesti vielä jonkun verran. Mutta se ehkä iso asia siinä on, että nämä on järjestelmiä, joilla on jatkumo kymmenien vuosien takaa, ja niillä on jatkumo kymmeniä vuosia eteenpäin. Eli se semmoinen varustelukilpailuajattelu ehkä on siinä mielessä vähän vähän tota, hankala, hankala, tapa käsitellä tätä asiaa, koska ne järjestelmät ovat, niillä on, niillä on, selkeä tulevaisuus, ne tullaan ylläpitämään kaikissa tapauksissa. Niiden merkitykset saattaa, saattaa sitten muuttua tässä vuosien mittaan, mitä tuossa Jyri vähän kuvasi, että se, ne saattaa olla, niitä käsitellä eri tavalla. Se, mikä ehkä sitten jatkossa niin kun vaikuttaa siihen ydinasajärjestelmien kehitykseen, niin on teknologia kehittyminen. Jos me nyt esimerkiksi otetaan historiasta kuva, 80-luvulla venäläiset lähti kehittämään tavanomaisia aseita ja tavanomaista asevoimaa, koska ydinaseet se 60 luvulla oli todettu, että ydinaseella ei saavuteta mutta että sellaisia poliittisia vaikutuksia, mitä siinä halutaan, että se aiheuttaa vain tuohon. Ja nyt sitten täsmäaseet oli sellainen väline, mikä sitten toi vastaavia efektejä taistelukentälle, kun mitä näillä niin nykyään kutsutaan taktisiksi tai taktisiksi ydinaseiksi, niin nämä efektit olisivat olleet vastaavia ja ovatkin olleet. Ja silloin ne on muuttunut, että se on painottunut niihin strategisiin aseihin se ydinase. Nyt teknologia sitten muuttaa tätä tilannetta. Tilannetta esimerkiksi, kun me tekoäly yhdistetään maalittamiseen ja päätöksentekoon, ja sitten pystytään pienempiin ydinase-latauksiin, joita sitten ehkä voidaan käyttää, esimerkiksi vaikka maanalaisten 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 suojien tai laitteiden tuhoamiseen ja niin edespäin, niin se saattaa muuttaa näitä käyttöajatuksia, mutta ne järjestelmät ei ole varsinaisesti katoamassa mihinkään. Eli, mutta lisääkö tämä siis tämmöinen ydinaseiskun riski, että meillä onkin nyt siis jonkunlainen sellainen ydinase, jota voi käyttää nyt teessa turvallisesti? Ymmärsikö mä oikein tämän, tämän? Periaatteessa tämä on se ongelma, minkä kanssa painitaan, ja sopimusjärjestelmistä ei ole jäljellä periaatteessa kun startti, startti ja Kiinan ja Ö, Yhdysvaltojen välillä ei ole mitään sopimusjärjestelyä. Että Yhdysvaltojen ja Venäjän välillä niin on historia, jossa on, on totuttu toisten ydinaseisiin ja on olemassa foorumit, joilla niitä keskustellaan. On olemassa jonkunlaiset pelisäännöt, vaikka niistä sitten luovutaan nyt, mutta ne on olemassa edelleen siinä instituutioissa johonkin pisteeseen asti. Ja nyt me ollaan, sitten tullaan siihen tilanteeseen, jos meillä on kolmikanta, josta ei ole luotu Pelisääntöä, jos meillä ei ole kokemuksia. Tämä ehkä niinku on varmaan se asia, mikä ydinaseisiin yleensäkin liittyy ja niiden käyttöön. Että niitähän ei ole käytetty kuin vuoden 1945 jälkeen kertaakaan. Eli kaikki ydinaseiden käyttöön liittyvä ajattelu on teoreettista. Ja se perustuu jonkunlaiseen ajattelumalliin ja sit sen jälkeen mallinnuksiin, mitä on tehty niiden teknisestä käytettävyydestä. Ja tavanomaisesta sodankäynnistä meillä syntyy joka päivä täällä maapallolla, niin syntyy kokemusta ja me tiedetään suurin piirtein millaisia se vaikutukset on. Mutta ydinaseiden osalta niin me ei tiedetä niitä. Miten tämmöinen tota, ydinaseen riisunta on olemassa, siis pyrkimyksiä luopua ydinaseista kokonaan? No siitä, miten realistista se on, niin se on yksi asia, mutta, mutta jos kuvitellaan nyt, että tosiaan niin kävisi, niin mikä se seuraus olisi, että kun, mä haen tällä lähinnä sitä, että kun kylmän sodan aikana sanottiin, että kauhun tasapaino, eli se, että molemmilla osapuolilla oli tällaiset tota, ydinasejärjestelmät, niin se piti yllä sellaista kauhua, että lopulta kumpikaan ei hyökännyt kummankaan kimppuun, koska se tarkoitti kummankin tuhoa. Niin tämä loi tämän rauhan, tämä kauhun tasapaino. Jos ydinaseista luovuttaisiin, niin mitä tälle tasapainolle tapahtuisi? Niin, no, tässä voidaan erotella ehkä käsitteellisesti jo kaksi asiaa. Ensimmäinen on asevalvonta sopimuksia, joiden keinoin ydinaseen luopuu osasta ydinaseita. Ja silloin tämä kauhun tasapaino voi ikään kuin säilyä, koska tietyn rajan jälkeen mitä niin ylimääräisiä turvallisuushyötyjä ei saa. Että jos molemmilla on vaikka tuhat ydinasetta, niin ainoastaan mikään ei muutu, jos molemmilla onkin 2000, paitsi että on käytetty rahaa turhaan paljon enemmän. Että tällaisia sopimuksia Venäjä ja Yhdysvallat tehnyt. Nyt niiden tulevaisuus näyttävää huonolta. Tämä uusi start-sopimus, jonka Simo taas mainitsi, päättyy 2026 ja siinä tuntuu, että osapuolilla ei oikein halua neuvotella siitä, kun Yhdysvallat haluaisi Kiinan mukaan ja Kiina ei halua edes keskustella asiasta. Tällainen kolmikantainen sopimus on vaikeampaa. Ja sitten on tämä kysymys siitä, että entä jos niistä luovuttaisikin kokonaan. Ja sitä, sitä aje, on ma, maailmassa sitä kyllä ajetaan eteenpäin, että on esimerkiksi tämmöinen YK-yleisökokouksen hyväksymä ydinaseen kieltosopimus, jota yksikään ydinaseen valtio ei ole allekirjoittanut eikä ei noudattaa. tällaisessa tilanteessa, jos kaikki ydinaseet jotenkin tuhottaisiin, niin eräs pelotetteorian niin kehittäjä sanoo aika osuvasti, että sellaisessa tilanteessa, Yhdysvallat, Venäjä ja Kiina pitäisi jatkuvassa valmiudessa kykyä kehittää se ydinase uudelleen. Jokainen näiden maiden välinen sota tai kriisi olisi potentiaalinen ydinasekriisi. Ja tällaisessa tilanteessa, joka ensimmäisenä saisikin se ydinaseen kehitettyä, olisi samassa asemassa kuin Yhdysvallat oli Japania vastaan ennen kuin se tuhosi Hiroshima ja Nagasakin. Ja oletettavasti tällaisessa tilanteessa, kun ydinaseet olisi jo tuhottu, niin olisi tuhottu ehkä myös ne järjestelmät, jotka pidät, ne yhteydet, jotka pidättelee niiden sen käyttöä, komentoketjut ja sellaiset asiat kenties. Ja sellainen maailma saattaisi olla paljon vaarallisempi kuin se maailma, jossa niitä on joilla, jokaisella jonkun verran. Ja jossa kuitenkin on esimerkiksi ydinsulkusopimuksen keinoin estetty niiden leviäminen. Et se, Sekin olisi eräänlainen hyppy tuntemattomaa, koska mä en usko siihen tilanteeseen, että ydinäisesti ikään kuin voitaisiin epäkeksiä, ettei tiedä että edes koko asiasta mitään, niin sinne ei voi yksinkertaisesti palata. Niin, mutta toisaalta nyt tulee tässä itselleni heti vastaväite mieleen tähän kauhun tasapaino plus, ra tai siitä seuraa rauhateoriaan, koska jos kylmän sodan aikana, Kuuban kriisin aikana käytiin, niin älyttömän lähellä sitä tilannetta, että olisi eskaloitunut ydinsota. Että se oli periaatteessa tuurista kiinni, eikö niin? Sattui vaan menemään asiat näin, yhtä hyvin olisi voinut mennä myös toiseen suuntaan. Eli, eli onko se tavallaan näyttöä siitä, että no ei se, se kauhuntasapaino mitään rauhaa sinänsä ylläpidä, että se, se on sattumasta kiinni, miten milloinkin menee? No, silloin varmaan, mutta sanotaan, se... Me mennään nyt, nyt me mennään siihen ihmisen, ihmiseen, siihen meidän lajina, että miten me toimitaan lajina ja miten me luodaan pelkoa toisiimme ja vaikutetaan toisiimme. Jos ei meillä ole ydinasetta, että lähdetään, että siitä luovutaan esimerkiksi tällaisen mekanismilla, mitä Jyri tuossa kuvasi, niin meillähän on joku toinen väline sen, sen jälkeen sen pelon tuottamiseen. Ja me, me Tuoda, tuotetaan teknologisesti uusia järjestelmiä, joilla me kyetään saamaan vastakkaisia vastaavia vaikutuksia. Että ydinasehan on, on hirveän vahva siinä psykologisessa vaikutuksessa, johtuen sen niin erittäin suuresta tuhovoimasta. Mutta vastaavia, vastaavaa tuhovoimaa, mutta täsmällisemmin tuotettuna, niin pystytään tuottaa sitten taas joillakin muilla järjestelmillä. Eli esimerkiksi tänä päivänä tavanomaiseen sodan ajatellaan valtavia droneparvia, jotka joilla pystytään isoja alueita kattaa ja, ja, tuhoamaan sieltä, siltä alueelta kaikki se, mikä nähdään hyväksi. Eli periaatteessa vastaava vaikutus kuin ydinaseella, mutta sitten ydinase on varsin monipuolinen vaikutusväline, että silloin tämän mekaanisen vaikutuksen lisäksi silloin polttovaikutus ja silloin säteilyvaikutus ja näitä kyseisiä vaikutuksia yhdistelemällä, niin kyetään saamaan sitä pelkoa aiheuttaa enemmän, tai sitten tekemään tuhoa jossakin kohteessa voimallisesti, että, että se ehkä se ei niin kuin niin sanotusti, vaikka me niistä siitä kyseisestä teknisestä järjestelmästä luovutta seuraavien kymmenien vuosien tai sadan vuoden aikana, niin meillä olisi varmaan joku uusi järjestelmä, millä me pystytään se pelko luomaan meidän laji, lajin niin kuin toiseen heimoon. Kyllä, kyllä, niin että tämä on vähän niin kuin tekniikkaa ja epäolennainen kysymys siinä mielessä, Ymmärrän. Tota, nyt kun Suomi on Naton jäsen niin vaikuttaako se jotenkin esimerkiksi Yhdysvaltojen ydinase Nyt kun NATO tai NATO NATOn ja Venäjän raja tulikin melkein 1400 kilometriä lisää. No tietysti NATOn puolustussuunnitteluun ja kuuluu se, että Suomeakin nyt jatkossa puolustetaan, mutta mä en usko, että iso kuva on Tavallaan niin merkittävä, että Suomi tai sit jos, jos joskus Ruotsi tulee jäseneksi mukaan. En varmaan niin kuin jotain nyansseja siinä päivittyy, mutta jos ajatellaan se, että miten ydinasepelotet toimii, niin kuten nyt tässä ollaan puhuttu, niin se on psykologista sodan käyntiä ennen kaikkea ja niitä aseita ei ole käytetty sen vuoden 1945 jälkeen että tällaiset niin perusasiat ydinasapelotteessa pelotteessa on niin hyvin pysyviä. Et siinä ei niin kuin voida ajatella, että onhan tässä NATO on liittynyt vaikka mitä muitakin maita, Pohjois-Makedonia viimeksi, mahtakohan vaikuttaa hirveän paljon siihen, että miten Yhdysvallat suunnittelee ydinsotaa. Ei tuskin kovinkaan paljon. Joo, heillä on, no, Jos me mennään takaisin 60-luvulta 2000-luvun alkuun, niin heillähän on niin kuin, ydinaseiden, eri puolustusharjas ydinaseiden suunnittelu varten on yhteinen dokumentaatio, Jos on sitten tutkimustietoa, että niitä on avattu, avattu sieltä 60-luvulta ja 70-luvulta niitä kyseisiä. Ja heillä on, niin, kuin, niin siinä on useita hyökkäysmalleja, esimerkiksi alussa on ollut vähemmän, sitten niitä on tullut tuhansia hyökkäysmalleja, vai silloin kun mennään viime vuosi tuhannelle, ja tuho, muut tuhansista kymmenistä tuhansista kohteista muutamia tuhansia kohteisiin, mihin niitä ydinaseet on suunniteltu. Ja se on muiden suurvaltojen hallinnointiväline ja se, että kuuluuko Suomi Yhdysvaltojen liittoomaa vai ei, joka on tämän kokoinen alue yhdessä Venäjän nurkassa, niin se ei välttämättä sille ole mitään vaikutusta sen Yhdysvaltojen suoraviivaiseen niin asekäyttösuunnitteluun. Eli se varmasti se, me mennään niihin historiallisiin dokumentteihin, niin tässä, tässä tota, Strategic Integrated Operational Plan, mikä se aikana oli nimeltään. Nyt se on vaan Operational Plan 8010-12. Niin siinähän on ollut aikana todennäköisesti neuvostojen maassa niin maalitettuja kohteita. Esimerkiksi Leningrad on ollut silloin on sotateollisuuden keskus. Kuola on ollut keskus ja silloin sinne on maalitettuja kohteita ollut, niin tota, kyllä ne vaikutukset on ihan yhtä lailla ollut tässä Suomessa sillä kohtaa. Siinä on ehkä iso juttu, on varmaan niin Suomen näkökulmasta enemmän se, että meidän pitää ö, ymmärtää sitä ydinaseiden käyttöajattelua, ydin, millä mekanismeilla halutaan vaikuttaa, jotta me ö, kyetään meidän oma turvallisuus ja puolustus järjestämään tämän liittokunnan puitteissa. Se, mä luulen, että se asettaa tänne meille enemmän niitä vaatimuksia. Juuri niin kuin tässä keskustelussa käydään tätä, tämän tyyppistä keskustelua varmaan ihan kansalaisiakin asti pitää ulottaa, että mikä se niiden kyseinen rooli. Eli pidäke ja puolustus ovat erillisiä prosesseja Natossa. Pidäke ajattelu sillä, että millä pyökkäys ennaltaehkäistä on enemmän poliittinen ja teoreettinen. Puolustus on se, mikä me ollaan totutusti ajateltu, että mikä meidän puolustusvoimien tehtävä on sotilaallinen puolustus. Ja se, nämä kohtaa nämä kaksi prosessia sitten vasta siinä, siinä kohtaa, kun se pidäke niin sanotusti jostain kohtaa pettää, niin sitten se pidäke jatkuu sen puolustuksen aikana. Niin, mutta. kyllä. Onko tota ydinsotaa mahdollista käydä ää, ikään kuin sillä tavalla, että se ei tuhoa koko ihmiskuntaa, koska sehän se pelko tässä koko ajan, mutta olisiko periaatteessa mahdollista käydä jollain taktisilla ydinaseilla jotain rajoitettua sotaa jossakin sellaisella alueella, joka nyt ei ole niin fataali koko ihmiskunnalle? No me mennään nyt sitten taas sille teoreettiselle ja psykologiselle puolelle. Et sitä ei ole koskaan kokeiltu. Se nyt tiedetään, että siinä vaiheessa, kun ensimmäinen ydinräjähdys lävähtää jonnekin, niin kukaan ei ole ehkä ihan täysin kontrollissa. Et on paljon helpompaa ajatella sieltä, että joko sä käytät näitä aseita, tai sitten sä et käytä ollenkaan. Kaikki on silloin samalla sivulla. Mutta se, se kyllä tiedetään, että Venäjällä ja Yhdysvalloilla ja Natoilla on molemmilla ö, rajoitetun ydinsodan konseptia, koska kukas hullu nyt sitä laajamittaista haluaisi käydä. Se on siinä mielessä loogista, että ajatellaan, että se käyttö voidaan ehkä jossakin vaiheessa lopettaa. Ö, kylmän sodan alustilanne oli eri. Silloin... Esimerkiksi presidentti Eisenhowerin aikaa hänellä oli käytössä yksi hyökkäysvaihtoehto, jolla olisi tuhottu koko venäläis-kiinalainen venäläis -kiinalainen kommunistinen blokki. Voidaan olettaa, että silloin ehkä jos, sitä, jos sota olisi syttynyt, niin sitä olisi ehkä saatettu käyttää. Tällä hetkellä se tilanne ei ole sellainen. Voidaan, voidaan ajatella, että saattaa olla mahdollista, että se niin kuin käyttö pystyttäisiin päättämään, koska osapuolilla on konseptit siitä, että jossain vaiheessa se voidaan lopettaa. Mutta siinä vaiheessa tulee ongelmaksi se, että molemmilla osapuolilla on myös ajatus siitä, että käyttö päätetään hänen ja hänen liittolaistensa hyväksymiin olosuhteisiin, jolloin molempien pitäisi ehkä hyväksyä ne olosuhteet. Tämä on myös tietyllä tavalla se asia, joka tuottaa pelotetta sitä itse käyttöä vastaan, koska kaikki ymmärtää sen, et siinä vaiheessa, jos tähän lähdetään liikkeelle, niin ei ehkä saavuta että ei mitään järjellistä tavoitetta. Joo, toi tuohon sama, sama kysymykseen, niin se, siinä halutaan, se, se, epävarmuus on se, koko, se keskeinen niin kuin vaikutusväline koko sillä laitteella, se psykologinen. Eli joudut käymään sen pohdinnan päätöksenteossasi, että lähdenkö tähän vai enkö lähde tähän. Ja Silloin esimerkiksi se, tosiaan 60-70-luvulla se tunnistettiin, että näin strategisilla aseilla sodan käymisen. niin se päätyy sellaiseen poli tilanteeseen, jossa se politiikan ainoa sisältö on, on niiden ydinaseiden käyttö, eikä mikään muu. Ja sitten sit sieltä on kehittynyt sit sellaisia konsepteja, missä pyritään semmoisiin rajoitettuihin ajatus, ajatusmalleihin ja käyttötapoihin. Mutta semmoinen se, sellaisten käyttöön ottaminen, niin kuin Jyri sanoi, se on täysin kaikki on teoreettista. tavanomaista sodan niin siihen lähtö on ihan sillä sieltä on malleja olemassa, sillä on odotusarvoja olemassa, mutta tossa se Mallit on olemassa, mutta kukaan ei tiedä, että mihin ne vaikutuksia tulee sitten tämä psykologinen vaikutus ja yhtä lailla sitten tulee ne poliittiset vaikutukset, jolloin se, joka käyttää tämän tyyppistä asetta, niin se asettaa itsensä itsensä niin hyvin erilaiseen asemaan muihin kansakuntiin nähden, nähden niin tällä pallolla. Pela pelaa että... itsensä täysin ulos. Niin, niin jollei sillä jollei silloin ole mahdollisuutta olla sitten sellaisessa asemassa, että se on muutenkin täysin koskematon. Että... Onko tässä, tota, mä toihan että kyllä vastata tähän, mutta kysyn kuitenkin uudestaan, että onko niinku kilpavarustelun aika tavallaan ohi, koska se varustelu on jo maksimissa. Että ei voi saada mitään sotilaallista etua nämä ydinasevaltiot toisiinsa, koska heillä on aina se ultimaattinen ase siellä kuitenkin taustalla. No voit sanoa sen, että tällä hetkellä jos me katsotaan esimerkiksi mitä Yhdysvallat tekee niin heillä on käynnissä tämä modernisaatio-ohjelma, joka käynnistettiin Obaman kaudella ja jotain Trumpin ja Bidenin kaudella jatkettu. Ja se syö oikeastaan heidän kaikki resurssinsa, he eivät, näillä nykyisillä tuotantolaitoksilla pysty tekemään oikeastaan enempää kuin sen vaihtamaan ne vanhata ydinaseensa uusiin. Venäjällä saattaa tulla rahatkin, rahatkin vastaan siinä, mutta heillä on tietääkseni pikkasen kehittyneen pitää ydinasekompleksia, että he pystyvät tuottamaan ydinkärkiä ehkä hito, hitusen nopeammin. Kiinalaiset puolestaan on se, että mitä he tekevät. Heilläkin on se varustelu käynnissä. Että sellaiset niinku ki ajat kilpaa, jossa niinku määrättömästi rakennettaisiin ydinaseita, ydinkärkeä niinku kylmän sodan aikana, niin se on, mun on vaikea nähdä, että siihen lähdettäisiin. Ensinnäkin, koska osapuolet ymmärtää, että se on rahan hukkaa ja sillä ei, se on kerran jo kokeiltu ja sitten ei mitään kestävää hyötyä saatu. Mutta sitten on tämä niinku, teknologinen puoli, jossa, niinku, jossa jotain ehkä sen teknologista varustelukilpaa voidaan nähdä. Esimerkiksi Tää, näiden täsmäaseiden kanssa ohjuspuolustusjärjestelmien kohdalla, että yksi osapuoli kehittää ohjuspuolustusjärjestelmiä ja toinen miettii, että no mitäs mä läpäisen tämän ohjuspuolustuksen, että mä säilytän sen kyvyn toteuttaa se vastaisku. Mä epäilisin, että tämä on esimerkiksi taustalla siinä, että minkä takia Kiina varustaa tai hankkii ydinaseita lisää, että sitä huolettaa se, että miltä se Yhdysvaltojen ohjuspuolustus vaikka 2 ja 30 vuoden päästä näyttää. Että siellä saattaa olla jotain tällaista dynamiikkaa. Tämä tunnustettiin jo kylmän sodan aikana. Niin, eli ase, vastaa se vasta-aseja, aseellisen as, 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 voiman käyttö, niin kuin vallankäytön välinen, nehän ei katoa mihinkään. Eli se, että jos me niitä samoja vaikutuksia, mitä me halutaan, nyt tuossa ehkä alussa puhuttiin vähän, niin vaikutukset me saadaan ydinaseella aikaan, niin yritetään saada sillä olla toisen välineellä. Ja sitten siinä ö, mahdollisuus siihen kilpailijan lyömiseen laudalta niin kuin kerta vedolla, eli sitten kutsutaan tässä ydinaseajattelussa ensiiskuksi, niin periaatteessa, että sä voisit toteuttaa sen joidenkin välineiden yhdistelmällä, että et, et, ottaa, eli aseista riisua sen sun vastustajan, jonka jälkeen pystyt sanelemaan, sanelemaan hänelle sen oman tahtosi. Niin ei, ehkä se niin kuin valtapolitiikassa, niin tämä varmaan tämä pelko ja uhka tämmöisestä ajattelusta niin ei ole katoamassa suurvaltojen välillä. Että jollakin mekanismilla he pyrkii sitä sitä niin tota yli, yli asemaa sitten tarvittaessa sotilaallisesti ottaa toisistaan. Että. Niin, mutta tätä mä just siinä ymmärrän kunnolla, että jos, jos, sulla, jos, sulla, on sellainen ase, jolla sä pystyt joka tapauksessa tuhoamaan minut halutessasi, niin mitä hyötyä mun, mun on kehittää loputtomasti aseita, joilla mä voitan sut, koska sulla on aina käytössä se ase, jolla sä tuhoat vaan En mä saa mitään etua siitä. Mä, mä, en saa sulta sitä ydinasetta pois. Joo, katsos ehkä ydinaseeseen, jos me mennään, niin siitä tulee se, että se, me tullaan tähän, että voiko sitä käyttää. Eli nyt tällä hetkellä Euroopassa käydään sotaa tavanomaisen aseen, ydin, eli ydinaseeton ja ydinaseistettu valtio käy sotaa. Ja ydinaseettomalla valtiolla, niin ei, sillähän ei ole vaihtoehtoja, jos se aikoo puolustautua muuta kuin puolustautua ja todeta, todeta, se, että käytättekö ydinasetta vai ette, me puolustaudumme joka tapauksessa. Ja sitten sillä ydinaseella ei välttämättä ole sit saavutettavissa nyt hyötyä. Eli se soda, ydinaseen ja tavanomaisen sodan käynnin yhdistelmän saattaa olla mahdollisuus saavuttaa jotakin poliittisia tavoitteita. Mutta niiden se yhdistäminen siinä, siinä se tulee sitten siinä suurvaltakilpailussa niin tulee eteen. Sinun ensin tuhota jotain, jotta sä voit liikuttaa jotain. Ja vallata jotain tai väit ottaa jonkun resurssi itsellesi, että, että se, me kä ei me päästä siitä mekanismista koskaan, eli, me, eli se niillä ydinaseilla rajoitetaan silloin sitä tavanomaista sodan käyntiä ja sitä vastustajan mahdollisuutta käydä sitten tavanomaista sotaa. Tämä on ehkä, jos me katsotaan, että mennään siihen doktriiniin takaisin lyhyesti, niin se on keskeinen ongelma venäläisillä, jotka ovat 90-luvulta asti todenneet olevansa tavanomaisessa asevoimassa Yhdysvaltojen, Yhdysvaltoihin nähden täysin alivoimaisia. Ja silloin se ydinaseen rooli heillä on, on, se vastustajan hillitseminen, että se ei käytä sitä tavanomaista asevoimaansa. Vastaava rooli oli sitten Yhdysvalloilla, Ranskalla, Britannialla, niin kun mennään sinne 70-80-luvulle, eli he, sillä he hillitsivät tuhansilla ydinaseilla sitä neuvostojen maa, mahdollista tavanomaisen asevoiman käyttöä. Ja, et se, oli, se oli se mekanismi, toimi näin. Nyt se vaan kääntyi toisinpäin tuossa 2000-luvun taiteessa. Ymmärrän ymmärrä logiikan, joo. Tämä on edelleen vähän spekulaatiota, mutta ei mu muutakaan voi. Niin jos jos Ven Venäjä on kuitenkin uhannut aika monta kertaa sen ydinaseen käytöllä tässä äh, Ukrainan sodan aikana, jos se todella käyttää sitä jossain vaiheessa, sanotaan tämmöinen taktinen isku, Jonnekin sellaiseen paikkaan, joka ei nyt tuhoaisi mitään ihmisasutusta eikä, eikä olisi sillä tavalla siviileillekään edes kauhean vaarallinen. Niin mikä se olisi se todennäköinen reaktio länneltä? No, tässä on nyt tehty sille, että Yhdysvallat on suoraan julkisesti ja omien sanojensa mukaan myös yksityisesti Venäjälle kertonut, mitä he aikovat suunnilleen tehdä siinä tilanteessa. Yksityisesti ilmeisesti vähän niin kuin Suomi ovat uhanneet heitä jollakin asialla. Mahdollisesti sillä, että he jollain tavalla liittyisivät sotaan, mutta sitä me ei tiedetä. Mutta joka, joka, tapauksessa, kun me ajatellaan sitä pelotteen dynamiikkaa, niin tällaisilla lupauksilla ja uhkauksilla on tosi paljon väliä, koska jos Yhdysvallat ei tekisikään siinä tilanteessa sitä, mitä he ovat tuhanneet Venäjälle tehdä, niin silloin Venäjällä todetaan, että aha, heillä meni me voidaan jatkaa. Mikä taas tarkoittaa sitä, että Yhdysvaltojen käytännössä pakko pitää uhkauksensa ja lupauksensa. Et silloin heidän olisi tavallaan pak pa olisivat pakotettuja reagoimaan sel sellaisella sopivalla tavalla, jolla, sitä y jolla he pystyisivät jotenkin ehkäisemään Venäjän halua jatkaa sitä ja palauttamaan se sota ikään kuin niihin sallitun raameihin, eli tälle konventionaaliselle tasolle. Tämä on myös yksi syy siihen, minkä takia semmoinen ydinaseiden käyttö ei välttämättä Venäjälle olisi niin hyödyllistä, etenkään tällaisessa tilanteessa, jos mitään sotilaallista hyötyä ei saada, koska jos se väistämätön reaktio on se, että Ukraina tavalla vahvistuu siitä, että siinä onkin nyt amerikkalaisia enemmän, niin netto on negatiivinen heille. Ja se isompi ongelma mun mielestä tässä tilanteessa ei ole se, että siellä yllättäen pamahtaa ydinase jossain. Se olisi jotenkin ne, vähän he, huonoa terrorisointia. Et paras tilanne on se, Venäjälle olisi se, että he onnistuisi manipuloimaan itsensä jotenkin sellaisen asemaan, ja pystyisivät uh, uskottavasti uhkailemaan sillä ja saisivat tahtonsa läpi itse asiassa käyttämättä koko asetta. Mutta siihen asemaan on vaikea päästä ja Tietääkseni mikään maa ei ole oikeastaan päässyt sinne sen jälkeen, kun Yhdysvalto uhkasi Japania ja Hiroshiman jälkeen. On paljon helpompaa käyttää ydinaseita kiristykseen silloin, kun yritetään estää asioita tapahtumasta. Et Venäjähän tämän sodan alussa vähän niin kuin yritti sitä, kun he toivoivat äh, valloittavansa, kaatavansa Kiovan muutamassa päivässä, ja siinä vaiheessa Puutinkin vähän uhkasi, että meidän ydinaseet on nyt valmiudessa. Et jos tässä olisi onnistuttu, ja sitten olisi parkkerattu ydinaseet sinne ja todettaa, että tulkaa tänne, jos uskallatte, niin voi olla, että se olisi onnistunut. Mutta tässä tilanteessa, kun pitäisi käydä sotaakin ja Ukraina ei vaan lopeta taistelua, niin mikä on se oikea hetki sillä, että sanotaan, että nyt tämä loppuu tähän, jos siellä jatkuvasti taistellaan ja rintama vähän liikkuu. Et se, ei ole, se ei ole mikään, niin kuin, se mennään sinne psykologiseen peliin taas, mikä tavallaan säätelee tai mikä määrittelee myös sitä, että mitä kannattaa yrittää. Sotilaallisesti ehkä jos sitä katsoa, että sitä käytettäisiin niitä ydiniskuja niin kuin sarjoina, esimerkiksi niin kuin Ukrainan, Ukrainan sotilaallisen kyvyn lamauttamiseen jollakin tasolla, niin sehän edellyttäisi sitten sitä, että on tavanomaista voimaa, joka sen jälkeen pystyy hyödyntämään niiden iskujen tuloksia, eli esimerkiksi valtaa alueita, ö, ottaa, haltuunsa, ottaa haltuunsa jotain ö, keskuksia, ja kes, keskuksia eli, eli saavuttaa niitä sodan tuloksia. Ja Nyt se on hyvin epävarmaa, olisi tämän tyyppinen tilanne, koska es, esimerkiksi eihän se, eihän Ukrainalla se ei olisi mikään vaihtoehto se, kantautuminen, että se tapahtuisi jollain muulla mekanismilla. Ja sitten ydinaseessa on se hankaluus, siinä on se säteily esimerkiksi. Sitä pystytään minimoimaan, sitä säteilyvaikutusta kyllä, mutta sen jälkeen omien joukkojen pitäisi olla koulutettu ja valmisteltu toimimaan sellaisessa tilanteessa. Niin me, me ollaan silloin, silloin aika hankalassa sotilaallisessa tilanteessa, että mitkä ne hyödyt siitä on. Et ehkä sitten jos lähdetään, ehkä ydinaseen käyttö ei ole ei ole, sit on, sille on vaikea löytää mielekästä, mutta sitten tämmöisellä ydin, ydinsäteilyllä ja ydin vahingolla niin kun, uh, kiristäminen saattaa olla mielekkäämpi tapa toteuttaa. Eli Venäjällähän on hallussa esimerkiksi yksi ydinvoimala, ydinvoimala niin eteläisessä Ukrainassa, niin sillä pystyy ehkä tämmöisiä mekanismeja saamaan aikaiseksi. Ja se, ne vaikutukset ovat jo paikallisia, että ne ei, ne ei valu sieltä ne vaikutukset esimerkiksi muualle Ukrainaan, Eurooppaan tai Venäjälle, niin sillä, sillä on ehkä mahdollista tällaista psykologista vaikutusta saada enemmänkin aikaa kuin niillä aseilla. Mikä se oli silloin, kun mainitsin tuossa äsken itse tämän tuota Kuuban kriisin, että silloin käytiin tosi lähellä äh, ydinsotaa, niin miten lähellä silloin käytiin, mitä siitä tiedetään? No, muistaakseni 2000-luvun alussa vasta paljastui ihan todenteella, että kuinka lähellä. Eli siellä oli ilmeisesti ollut tapaus, jossa Yhdysvalto oli yrittänyt pakottaa neuvostoliittolaiset sukellusvenettä pintaan tällaisilla syvyyspommeilla ja sukellusveneen komentaja, ilmeisesti se neuvostoliittolainen komentaja siellä oli olettanut, että nyt on saattanut sota syttyä ja hän harkitsi jo ydinaseiden käyttöä. Hänellä oli torpedoja siinä, jossa oli ydinkäret, Ja sitten hänen miehistönsä, ilmeisesti lähimmät upseerit yli, puhuivat hänet siitä pois. Ja sukellusvene nousi pintaan ja sitten sai yhteyden kotiin ja lähti sitten takaisin päin. Tämä on, on hyvä esimerkki siitä, että mikä on tavallaan se ero vanhain ja nykyisen välille. Silloin oli tällaisia tilanteita, joista kukaan ei ollut täysin kontrollissa, mutta sen jälkeen on rakennettu tällaisia mekanismeja, että esimerkiksi nämä Venäjän kuuluisat taktiset ydinaseet, ne on kaikki varastoissa tällä hetkellä. Niillä on ne lavetit, joista ne ammuttaisiin, niin ne, ne siellä sotii Ukrainassa ampuista perinteistä ohjusta sinne. Ja niistä varastoista ne siirrettäisiin erillisellä käskyllä vasta sinne. Et siinä mielessä tässä olisi niinku vahingossa syttyvän ydinsodan vaaraa tällä hetkellä niinku ollenkaan, koska kaikki ne ydinaseet, niiden olinpaikat tiedetään, ja se käskyvalta on ihan selvä, että se ei ole sillä paikallisella komentajalla mitään kykyä käyttää sitä. Et siinä mielessä se tilanne on nyt hitusen erilainen ja pal tässä mielessä paljon parempi kuin sodan alussa, jolloin ei ihan täysin ymmärretty, että minkälaisten voimien kanssa tässä leikitään. Silloin ehkä jos mennään Kuubaan, niin tämä esimerkiksi tämä Jyri -kuva, niin sehän ei ole strateginen ydinase, vaan se olisi ollut taistelutilanne, jos se olisi käytetty ydin, ydinräjähdettä joku tuhoamiseen. Että se olisi ehkä se välttämättä se eskalaatiovaikutus ei olisi ollut, mutta, se, mutta se sehän olisi ollut aika hanka. Eli venäläisethän sitten taas esimerkiksi ilmapuolustuksen osalta, niin he, tai neuvostoliittolaiset silloin, niin he ampuivat Yhdysvaltain tiedustelukoneen alas. Ja sekin on ollut vähän kyseenä, että siellä on varmasti moni, on mietitty moneen kertaan, että onko se ammuttu, ja onko se sitten ollut tämän komentajan persoonallisuudesta siellä kuumassa johtuvat tilanne, että se ammuttiin alas. Että, se, että, sit on, että kuinka lähellä siinä ei tällainen strateginen ydinaseiden vaihto ei välttämättä ole ollut niin hirveän lähellä sitten kuitenkaan siinäkään tilanteessa. Se on ollut mahdollinen, se on ollut yksi vaihtoehdoista, mutta kuinka nopeasti siihen olisi menty, on ihan toinen juttu sitten. Että. Onko, onko tota Iran ja Pohjois-Korea tässä niin minkälaisia tekijöitä tässä tuota kokonaisuudessa? No jos ajatellaan kokonaan, niin Iranhan nyt, siinä on kysymys koko ajan siitä, että tota, onko se, haluaako se nyt ihan oikeasti kehittää sen ydinaseen. Mutta tässä tapauksessa Iranille saattaa olla hyödyllistä mennä sinne rajalle. Silloin se saa ikään kuin sitä pelotehyötyä ilman, että se on varsinaisesti tehnyt mitään, mikä johtaisi reaktioihin. Yleinen käsitys on se, että jos Iran kehittää ydinaseen, niin sitten Saudi-Arabia toteaa, että meidänkin on pakko saada se. Ehkä myös Turkki. Jolloin sit voi olla, että Iranille tulee nettotappio siitä, kun sillä onkin Israelin lisäksi siellä on vähän muitakin potentiaalisia vihollisia, joilla on ydinaseita. Pohjois-Korea taas, heillä on käynnissä tällainen varusteluohjelma, mikä se, se tuo tähän isoon kuvion sellaisen ongelman, että jos he nyt saavat sellaisen kunnon iskukyvyn kasaan, niin Yhdysvallat joutuu sen ottaa huomioon, että he ynnäävät sinne Venäjän lisäksi Kiinan ja vielä pohjois pohtivat, onko meillä välineet tuottaa sitä psykologista pelotetta kaikissa mahdollisissa olosuhteissa näitä kaikkia maita vastaan. on tällä hetkellä iso kysymys tällä liittyen tällaiseen niin sanottuun opportunistiseen aggressioon. Eli jos he joutuvat äh, sotaan jotain näistä va maista, vaikka Venäjä tai sitten Kiinaa vastaan, niin heidän pitää ylläpitää jotenkin kykyä estää sitä toista valtiota aloittamasta sotaa jossain toisella. siellä on tällaisia niin kuin strategisia tekijöitä, jotka on vähän niin kuin muutoksessa. Voisi ajatella, että ehkä jos puhutaan niin kuin ydinsodan uhasta, niin yksi isoimmista saattaa olla Intia ja Pakistan. Että heillä, on, heillä on hyvin syvä vihollisuussuhde ja toisaalta heidän ydinaseensa on myös niin kuin melko lähellä toisiaan, jolloin siellä on ollut kriisiä aikana tällaista huolta ensi-iskusta ensi toista vastaan. Että siellä, on, siellä on vähän sellaista väreilyä ollut pitkään. Mm. Ehkä se on kai se eri ydinasevaltioiden välisten suhteiden määrän niin kuin kasvaminen. Jos kahdeksan ydinasevaltiota, joista viisi on tunnustettuja, niin se suhteiden määrä on vielä jotenkin hallittava sitten, kun me ollaan, menee toiselle kymmenelle, eli kaikkien näiden ydinasevaltioiden välillä syntyy joku suhde, ja jälkeen se strateginen, strateginen päätöksenteko ja ennakko niin muuttuu huomattavasti monimutkaisemmiksi ihmisen ymmärrettäväksi, jolloin me varmaan ryhdytään käyttämään teknologiaa siihen ihmisenä, ja sitten sen jälkeen sen jälkeen niin tota, me, me, ollaan erilaisissa tilanteissa. Me ei tiedetä, millainen siitä tulee tilanteesta silloin. Et ehkä toi Intian Pakistan esimerkiksi, että heillä on kuitenkin aika vakaa se suhde, että heillä on hyvin selkeä piirteinen, heillä on takana niin kuin, 50 plus vuotta niin tota, sitä suhdetta, ja heillä on, heillä on molemmilla se ydinase ja käytössä. Mutta siellä on väärinymmärrysten vaara on aina mahdollinen. että siellä on, ehkä jos mennään taustaa siinä, kun siellä on yhden kerran, eli intialaiset harjoittelivat maihin nousuoperaatiota omalla puolellaan, mutta siellä, siellä on tullut sitten kyse, me tullut Pakistanin puolella on tullut väärinymmärrys siitä, että kyllä nyt ne oikeasti aikoo tulla, että he, heitä siihen maaliin, mikä hän oli tarkoituskin. Ja sitten se keskustelu on jouduttu käymään, että käytetäänkö tässä ydinaseita vai ei tässä käytetä, koska se on täysin ylivoimainen ollut se hyökkäys. Et kyllä se tämmösiä, niin tällaista dynamiikkaa siitä tulee, tulee aina ja tulee niitä tilanteita, joissa joutuu ihminen tekemään päätöksiä. Kun sodan käynti on lähtökohta, että se on kaoottista ja lopun perin tunteisiin menevää toimintaa, kun se käynnistyy. Sitten se aikanaan se löytää, niin kuin me ollaan tässä vuoden aikana seurattu, niin se löytää jonkunlaiset säännöt, jotka siinä kyseisessä konfliktissa on olemassa ja reunaehdot, joiden muuttaminen on sitä kutsutaan sitä es eskalaatioksi tai deeskalaatioksi sitten. Mä voisin vielä sen verran lyhyesti palaan tuohon, tai en tiedä lyhyesti, mutta palaan kuitenkin tähän Venäjä-kysymykseen vielä, kun mulla nyt on tässä piirtynyt sellainen käsitys, että ydinaseen se suurin vaikutus on nimenomaan tämä psykologinen ja se uhka, ja että se on olemassa ja torppaava ja näin poispäin. Niin kuin Venäjä on nyt usean kertaan uhannut tällä ydinaseen käytöllä, mitä se ei tee, ja sitten toiseksi tiedetään vielä sekin, että siinä ei oikeastaan olisi mitään järkeä, niin onko se psykologinen vaikutus tavallaan lientynyt jo pois? No jos katsotaan, mitä Venäjä nyt on tähän mennessä saanut aikaa, niin no, he lykkäsivät taistelupanssarivaunujen toimittamista sinne vuodella. Voi ehkä tietysti ajateltiin ihan alussa niitä, jos lähetetty sinne, kun ajateltiin, että kestääkö Ukraina. Eihän sitä Venäjän käsiin haluta antaa parasta materiaalia. Mutta kuitenkin sinne lähetettiin näitä HIMARS-järjestelmiä alkukesästä. Ei mitään syytä, paitsi Venäjän ydinaseet, ettei jos voitu lähettää muutakin. Et se te- terrorisointi, se kiristys on ollut tässä mielessä toimivaa. Mutta toisaalta me ollaan kuitenkin nähty, että voittoa sillä ei ole saavutettu. Ja sen sijaan sitä aseapua tulee koko ajan lisää ja lisää. Ja jokainen uusi aseapupaketti on tavallaan läpsäsy Venäjän kasvoille, että ei, ei, meitä pelotakaan sittenkään. Et se on kärsinyt pienen inflaation. mutta ei voida sulkea pois sitä, etteikö he jossain vaiheessa onnistuisi jotenkin kääntämään tätä vielä edukseen. Et siellä on se, sitä itsevarmuutta pitää osoittaa jatkuvasti lisää. Ja toisaalta Venäjän pitää jotenkin ylläpitää sitä pelotetta jatkuvasti lisää. Et siellä on se, se psykologinen sota jatkuvasti käynnissä. Tänkin, se on joka päivästä käydään tämän sodan aikana. Viimeisimpänä on varmaan tämä tota, ö, lennokkiisku Kremlin tai, Kremlin tai epäilty mi, mi, mitä se vaikuttaa nyt mihinkin ja voiko sitä käyttää johonkin. Ja jos voi, niin voiko siihen vastata jotenkin jollain sanoilla tai teoilla. Et kaikki, kaikki tämä on sellaista, niin mikä sen sodan aikana jatkuu. Sen, ehkä se, että se perustuu koko asia siihen, että koskaan ei voi olla varma, että käytetäänkö sitä asetta vai ei. Ja me ei tiedetä sitä nyt, eikä tiedä ne aseen haltijatkaan. Se on mahdollista aina. Ja toinen asia, että se järjestelmien, jotta ne olisi uskottavia, että ne tuottaisi jotain pelkoa, niin ne pitää suunnitella ja rakentaa siten, että niitä pystyy käyttämään ydinase taistelussa vastus täällä, jokka kanssa jolla on ydinaseita. Niillä ei ole muuten merkitystä. Ja nyt me ollaan, meillä on olemassa olevat taistelukykyiset järjestelmät ydinsotaan. Meillä on olemassa tällä hetkellä ja silloin se keskeinen mekanismi ei, ei ehkä tässä niin kuin Ukrainan suhteen ole merkittävä, mutta se on toisen ja ehkä nämä asetoimitukset on myöskään ei ole sellainen asia, mutta sen toisen suurvallan hillitseminen on se Ehkä se keskeinen kysymys siinä. Koska sillä toisella suurvallalla venäläiset on julkisesti lausuttu ö, uhkakuva. Heillä on, että Yhdysvaltojen isku, joka As, ottaa heidät a, aseistu, ton strategisen aseistuksen eli ydinaseet pois ja murtaa heidän johtamisjärjestelmänsä. Se on se heidän julkisesti lausumassa sotilaallinen uhkakuva, johon he ovat valmistautuneet myös luomalla ilmapuolustusjärjestelmiä ja luomalla ydinasejärjestelmiä, joilla he kykenevät vastaiskuun. Niin, ää, se ei ole niinku katoamassa sieltä mihinkään, mutta se rooli ehkä tällaisessa Ukrainan, äh, Ukrainaan hyökkäämisessä niin ei ole niin merkittävä. Mutta he tarvitsevat sen ehdottomasti omasta näkökulmastaan pysyäkseen, pysyäkseen Lauralle, että Yhdysvallat ei tuhoa Venäjää nykyisen kaltaisena valtiona, mikä on heille re relevantti uhkakuva. Mitä sanoisitte tästä vielä, tähän mä heitän tällaisen tota matemaattisen kalkulaation, että jos me annetaan riittävästi aikaa, siis tavallaan ääretön määrä aikaa, joten tulee ääretön määrä lopulta myöskin siis mahdollisuuksia tapahtumille. Ja sitten on, on, on kaksi tapaa käynnistyä ydinsota. Joko se tapahtuu vahingossa tai se tapahtuu jonkun niin kuin tietoisesti käynnistämänä. Niin onko kysymys vain ajasta? Joskus se tapahtuu tavalla tai toisella. Eikö se ole matemaattisesti niin. todistettu, että jos se aikaraja on ääretön, niin silloin se tapahtuu? Niin kyllä. kyllä. Voisin kyllä voisin sen kuitenkin sanoa, että tuota, kylmän sodan aikana, niin kuin monissa ainakin, tutkijoiden kesken oletettiin, että ne, se ennusmerkit ei ole kovinkaan hyvät. Oletettiin, että seuraavan parinkymmenen vuoden aikana saattaa jotain sattua. Ei sattunut. Nyt, on, nyt on voi olla vähän samanlainen tunnelma. Se, se, pelko siitä, mitä se vihollinen tekee sinulle, jos sä lähdet tähän peliin, niin se on aika voimakas pelotemekanismi. Ja se, se saattaa, olla, saattaa, olla, vähän niin kuin pitävämpi kuin mitä me uskotaankaan. Mutta eihän tällaista on niin kuin mahdotonta ennustaa niitä kaikkia mahdollisia kriisiä ja kehityskulkuja. Ja toinen seikka on se, että rationaalisestihan tätä ei kannata niin kuin koskaan kannata lähteä käyttämään. Mutta voihan sitä sattua ja tapahtua, niin kuin se sukellusvenekomentajankin tapaus. Kaikkea voi ikinä ennustaa. Se on ehkä se inhimillinen tekijä siellä taustalla, niin ne ihminen on estänyt sen ydinkatastrofin syntyminen. Ne ihmiset, ketkä on koulutettu, koulutettu, valmisteltu ja palvelee niin järjestelmissä tai niiden ennakkovaroitusjärjestelmissä. Ja ne ihmiset tuntee, on tuntenut ne järjestelmät ja he ovat pysäyttäneet sen prosessin ennen kuin se on mennyt vahinkoon asti. Että kyllä me ollaan erehtyväisiä, mutta me ollaan myös inhimillisiä. Ja jos me, se, he, me koulutetaan ihmiset, jotka tämän tyyppisiä järjestelmiä, niin käyttää ja vastaa niistä, niin he ovat myös ihmisiä ja toimivat sitten sen mukaisesti. Mä ehkä tässä kannustasin sitten vielä, niin jos joku haluaa tutustua siihen ydinaseajattelun absurdiuteen, mikä tällä arkiajattelulla se on täysin mielipuolista, että sitä ei edes kannata lähteä pohtimaan. Mutta Dr. Strangelove-elokuva on erittäin ajankohtainen aikanaan, ja on edelleen. Ja se ikävä kyllä, niin siinä oli se, että se toi esiin todellisia, jälkikäteen tunnistettiin, se toi esiin todellisia ongelmia niiden ydinaseisiin pääsyssä ja niiden mahdollisessa, mahdollisessa käytössä, niin vaikka se toisen satiirin keinoin, niin tota, se, se, on mukava seurata ja elokuvahan on niin kuin kulttuurikokemuksena niin aivan mahtavaa. en, en ole nähnyt, eli täytyy katsoa. Heti suosittelen, se joo. Se auttaa paljon tämän mielipuolisen ajattelun tulkitsemisessa. Kyllä, että... amerikkalaiset viranomaiset ihmettelivät, kun se elokuva tuli, mistä hän on saanut tämän kaiken tiedon, kun se on ihan salaista. <laughs> ja. Ja. Hei, kiitoksia vierailusta tuota, Juri Lavikainen ja Simo Pesu. Kiitos. Kiitos.